Mulla tulee tämmönen pieni kokkivideo ja aloitetaan. Ensin mä kerron kaikki aineet. Tähän tarvii lusikkaa, puukko, haarukka, iso haarukka ja pieni lusikka. Lautanen. Leikkuulauta. Sitten aineet. Jogurtti. Ja mansikat. Ja mennään vanhattidoon. Eli ensimmäinen homma olisi leikata nämä mansikat. Näitä mansikoita kannattaa olla 3 vai 4 kautta 2. Eli nämä mansikat laitetaan tänne lautaseen. Niin kuin näin. Mä laitan vielä kaikki. Kun nyt ne mansikat muussataan. Tää on aika vaikea tätä muussaus, mutta kyllä tää joskus onnistuu. Nyt on täällä vaniljajogurtti. Täällä johonkin lautaselle vaniljajogurtti. Niin mä vähän sekoitan sitä. Ja näyttää. Eli tuommoista.